Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa puhelimen perinään. Ette ikinä arvaa kuka soittaa. Halo? Minä koitin soittaa joka talo. No, varmaan Teimollekin. Kuka vastaa perkele? Mitä luulet, minkä takia ei vastaa? Pääsin kyllä hakkeen tätä. Oh, joo, vittu aina minä, saatana. Aina minä! Monesko kerta tämä jo on, kun mä meen jokkeja hakemaan? Onks tää kolmas vai neljäs? Mutta mun on pakko se melkein ottaa, koska se maksaa rahaa. Täällä ei kauheasti nyt muut maksa. Ja eikä oikein maksa jokkekaan. Viittu kun näkis, missä on Vipers Ignition. Nyt ei saa kääntää kättä yhtään mihinkään suuntaan. Ei vittu, onhan täällä kattovalo, hei. Mihin se on? Noni! Täältä näin. Nyt käynti. Meillä on puoli tankkia bensaa, joo, eihän tässä on mitään hätää. Sitten pannaan vain lightsit päälle, jotta nähdään jotakin ja varmaan radioa vähän saa ruuvata ja mihin täällä on radio? Joo, where's the radio? Aha. Ehkä emme sitten laiteta radioon. En minä jaksa täällä kyllä olla. Ole. Mä ohjaan. Samat laulut soin. Nyt lyön pääni kiveen harmaaseen taas kun lähdetään menemähän. Ja luultavasti tässä tulee taas tapahtumaan jotakin karmia. Ei kai siis. Ei mulla ole yhtään semmonen tunne. Musta tuntuu, että kaikki menee tänään nappiin. Meillä on tarkoitus hakea se yksi auto tänään, mikä löydettiin viime jaksossa. Ja tota niin viedä se Fleetarille, että saadaan siitä vähän rahaa ja näin. Niin se on tämän päivän agenda, mikä meillä on. Ja yksi autohan me ollaan palautettu, se kaikista kallein. Tuo mun muistaakseni seuraavaksi kallein. Ja sittenhän on se pelkkä se saatanan akuankan kuomu vain kolmas, jos nyt oikein muistan. Niin siitä ei mun muistaakseni saanut kuin tonnin, että se nyt on sitten, että jos se joskus löytyy, niin se löytyy sitten. Mutta nyt tosiaan hyvä toi toiseksi kallein, kun se löytyi, niin siitä saa jo vähän pohjia siihen mitä tullaan tarvittamaan Teimon tuota niin, tai siihen varaosakaupan tilaukseen, niin se on ihan loistava. Se on ihan loistava raha. Vitun panierin jarrut. Vitun panierin jarrut. Vitun vittu. Todella. Hei, tuolla on muuten se hias. Mennään sille hiasalle. Jos se on vielä siellä. On, onkaan mulla avaimet siihen. Mun mielestä mulla ei ole, mutta voi mulla ollakin. Ei mitään tietoa. Joo. On mulla avain. Me mennään täällä. Tätähän mä tulin täältä kylältä hakemaan. No niin. Josko siitä. No niin, huomattavasti tutumpi ja mukavampi ääni tässä vehkeessä. Mä täytyy sanoa, että kyllä täällä vissiin oikeasti pitää käyttää näitä helvetin turvavöitä, ettei käy hassusta. Ai niin, on täällä käsijarrukin päällä. Okei, sitten joudutaan menemään melkein kotia hakemaan se. Mikäs se nyt on? Se saakelin raktori, että saadaan lähteä hinaamaan sitä yhtä roskaa sieltä eteenpäin.
Siis tää meni kyllä just taas niin, niin valtaisan nappiin, kuinka mä voin tän odottaa, ja siinä meni sekin keikka saada edes muutama kymppi rahaa tuolta. Tuolta. Mikä tämä nyt on? Jokelta. Sekin meni nyt vähän plörinäksi, mutta se on nyt vähän sellaista. Ei siinä auta itkut markkinoilla. Marjatta! Täällähän se riepu on. Oi voi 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 voi. Pitääkään tuo panieri tuosta ottaa ja lyödä koukkuun. Ehkä mä voisin tehdä näin. Tämäkin nyt meni ojahan tämä vekote. Oliko täällä vetokoukkua? Oohan nyt tuokinkin. Siihen niin ja sitten onko sieltä käsijarru pois päältä ja vaihde on P-llä. Pitää melkein laittaa N-lle se. Se muuten ei tuu mitään. No. Täh. No nyt. Vedetään haisulla kuottiin. Mä rupean ajelemaan vain tällä hiasella, kun mä lopetan ton panierin kanssa pelleille. Vittu paska auto. Hiase on voittajien valinta. On tää jolla ehkä vähän töhö vetää tällä hiasella tätä banierosta, mutta tota niin voi olla, että joudutahan se irrottamahan narusta. Ja tämäkin nyt meni tällä lailla, että se on yhtäkkiä tossa mun vieressä vähän niinku väärinpäin tuo auto. Se pitäisi olla perä edellä tänne päin, niin itse asiassa, jos se sais nyt tehtyä vaikka sillä lailla, jotta sais sen tuohon ja saisiko sen yhtään lähemmäs. Remove towing hook. Jos se saisi vaan lähemmäs, niin eihän siinä sitten olisi mitään sitä vetämisessä. Vähän mä sen lykätäkin kotiin. Ainut vain, että nyt se ei oo menossa kyllä kotiin. Jos se saisi vain johonkin niin, että se pysyisi paikallaansa, niin se piisaisi. Sitten se lähtisi valumahan tänne, niin oho! Jumalauta. Niin, vähän sen sitten saisi siitä ehkäpä pakki päälle. No kyllä se vissiin tossa pysyy. Saapa nähdä, ettei tässä käy itselle vai lopuksi taas hölmöstä tässäkin hommassa. Sutii niin saatanasti nyt muka hiasa. Hyvä auto se on. Älä nyt vittu valu. Pysähdy jo. No ne, olisiko tässä? En mä tiedä, että tää valuu tää auto tänne vitun ojahan. Tää on niin ärsyttävää. Tää on niin silmällänsä tämä auto täällä. Siis jääkö me pihalle? Ai, en mä mennytkään sisälle. Nyt jo rupes aurinko. Siis ei tää me sisälle tää äijä ollenkaan. Mitä helvettiä?
Oi, kiitos! Ota se käsijarruinen vaan pois. Nyt mulla on sellainen tunne, että tässä ei käy mitenkään hyvin nyt. Paskaa housussa, niin. Se olisi pakitettua tuohon tielle, niin voisi olla mahdollisuuksia ehkä lähteäkin liikenteeseen. Mennään jo. Kyllä se sieltä vielä tulee, ihan taatusti. Saadaan pikkuset tätä nyt vaan tähän ylämäkehen lähtemähän, niin se saa tuota ojasta vain nyt pois, niin mä uskon, että se sitten tulee sieltä. Hyvä näköinen, että tuo ovikin vispaa tossa. Katokas. Nyt kun se ei valuu sitten toiselle puolelle ojahan, niin tässä voisi olla mahdollisuus. Jumalauta. Kyllä se vissiin lähtee. Niin. Se on just tämmöinen ylämäki vielä tässä, niin nämä on haasteellista. Noni, päästiin! Juhannushäät, täynnä meidän päät. Tupa ja asuntolaina, yhdessä aina. Pitää mennä vähän varovasti, kun tuossa on tuo lätäkkö. Tuossa on justiin tuolla puolella se auto, kun se on se koukku tai sen kiinnityspiste, minkä toi tulee toi köysi tuossa pösös, niin se on justiin tuolla toisella puolella. Niin se tulee vähän siinä sillä lailla, se ei tule ihan täysin keskellä. Ja nyt rupeaa olemaan kuulkaa vauhtia jo tässä hommassa, että kyllä tässäkin varmaan henki näinkin päin lähtee, kun menee takaisin kotiin. Nyt jännittää. Lujaa tulla. Ei sinne saatana. Siis nämä meidän päät, tupa ja asuntolaina ovat yhdessä aina. Mut joo, tää on taas mennyt tälläksi, tää on kyntövideo, että nyt kun sitä farming simulaattoria on välillä kyselty, niin tässähän se nyt yhdistyy Suomen mappi ja kyntäminen. Niin, persä. Vittu, tämän päivän jakson nimi on Hinataan kaikkea. Tää on vähän sellainen hinausjakso. Mitä? Oi. Älä nyt yritä sinne karata mihinkään. Olikohan mulla se traktori kotona? Kai se on. Onhan nyt toki. Kuka mulle soittaa? Kelle mä oon pystys? Kelle mä oon velkaantunut? Joo, mä tiedän, mutta kun mulla on rahaa sitä vittu lunastaa. Mä tiedän, mikä on homman nimi, mutta kun mä en pysty. Mä tilasin väärään aikaan ne tavarat. Tilasin ne saatana 5 minuuttia liika väärähän aikaan, kun sen jälkeen meni paljon rahaa. Jos olisin tiennyt, niin en olisi tilannut. Ooni, jääköhän tuo pölykapseli nyt tuon. Mä vien sen siihen autoon kiinni, saatana.
Sehän se on. Sehän se juttu on. Noni. Sitten lähdetään hakemaan sitä seuraavaa uhria sieltä. Tällä se meneekin joutuun. Ei mene kauhean montaa aikaa, kun tämä on viety. Se on vietynä fletukalle tällä. Täysillä vaan saa pahtaa menemään radio päälle. Okei. Tämä on ainut vekotin, mikä jarruttaa itse asiassa aika hyvin. Sitten se pemari, kyllä se toimii hyvin. Senkään jarruus ei ole mitään vikaa, mutta... Vähän tuo hiasekin on... No en mä tiedä, ei hiasenkaan jarruis ole mitään vikaa, mutta vähän sekin on sellainen luistavaa laatua. Mulla menee nyt varmaan aika saatanan kauan ennen kuin... Mä saan nyt sitten seuraavan kerran niin kun rahaa, jos en mä kohta saa jo sen paskarekan avaimia. Muuten kyllä menee kauan aikaa ennen kuin mä saan sitten... Niin no, kiljua tulee, mutta kiljuakin tulee vasta about viikon päästä, jotta... vai kauan kun se meni? 5 päivää siinä meni, kun se keitti. Sitten melkein siihen sirkan työ. Se oli siinä jossain aukealla, jos mä oikein muistan. Tuolla. Jihaa! Tuohon kohtaan. Ei nyt se on, onko se liian nyt tota niin, pääsenkö mä tänne? No niin, ainakin towing hook on paikalla. No niin tytöt! Pring! Tää ei nyt varmaan ihan skulaa. En tiedä mitä tulee tapahtumaan, jos tällä lähtee. Miksi se nyt näin teki? Jos sä vähän menisit eteenpäin, saisiko sua yhtään eteenpäin? Koska musta tuntuu, että sit liian lähellä. Towing hookki. Noni. Nyt se ei ainakaan mene tuonne mihinkään kylälle, kun ei uskalla lähteä niinku kokeilemaankaan, mitä tapahtuu, kun se on tuonne menossa. No niin, sit lähetään. Mennään vaihtaa sut rahaksi. Bom, bom, bom. No niin, let's go! Ala tulla sieltä nyt vaan tielle. Kyllä tämä niinku jaksaa, ei oo siitäkin. Vielä kun pysyis tiellä, niin... Ja kun polttoaine riittäis, niin se olis aika kova juttu. Okei. Kyllä meillä polttoaine riittää. Mä lauta kun lähtee. Se on hyväs kohdas nyt, kun se ei pääse siellä oikeastaan liikkumaan eikä vaapumaan mihinkään suuntaan. Niin uskaltaa mennä jopa itse asiassa aika lujaa. Tai sitten ei. Ja niin kuin on yökittää, satanaa. Tulee niinku taskussa mukana. Mä en oikein tiedä, että monta kertaa mä oon kuollut jo joken takia. Noni, let's go!
mennään. Jää muuten katsoa se katiskaan, onko sinne tullut kaloja. Mä vähän uskallan veikata, että sinne ei ole tullut kaloja siinä kotirannassa. Mä joudun sen viemään sinne kyllä sinne mökille. Mutta kun mä muistaisin, että joku on jo kommentoinut ennemmin jonkin videon, että jossain näkyy latoauto. Mutta onko se sitten ollut tämä auto vai joku muu auto, mikä on näkynyt ennemmin. Mutta jos se olisi joku muu, niin se voisi olla aika kova juttu, jos joku on huomannut täällä jossain metsän siimeksessä tämmösen romu, mitä mä en oo vielä huomannut. Voisi käydä katsoa itse asiassa sitä Fleetari-sillan alta. Tai siitä, ei se ole Fleetari, vaan se, niinku se ison tien sillan alle. Että olisiko siellä mitä? Ja onko se muuten, kun se löytyy se Satsuman ropale se. Se ropales, se. Mä en vittu halua tietää, mitä täällä on tapahtunut. BMWs on lasi. Miksi tämä on tässä? Miksi BMWn puskuri on täällä näin? Ja etupuskuri on täällä näin. Mä oon jättänyt BMWn niinku vittu tähän. Okei, mitähän täällä on tapahtunut? Täällä ei oo tapahtunut siis mitään järkevää. Mut tullasi siinä ainakin, että me voidaan periaatteessa sillä mennä kotiin. Ei hitto, hyvin löytyy! Mä en tajua, 3200... Nice! Joo, kyllä mä sulle maksan näistä ihan hyvin. Sä maksuit jo kuule, eikä ollut ihan hyvin. Minkähän vittua mä tän vetäis, ettei tämäkin ole tässä keskellä pihaa. Tänne jonne. Oh, siinä. Sitten käydään katsoa, jos pirutaan siellä sillan alla. Ai, en mä päässytkään tuonne sisälle. What? Okei. Okay. Voisiko siellä sillan alla olla jotain? Jumalauta. Mä kyllä muistan, onko mä kattonutkin periaatteessa sinne jo. Mulla on siivet tässä mun raktorissa. Mulla on semmonen hatara muistikuva, että aivan niin kuin mä olisin kattonut tänne jo, mutta mä en oo varma. Nyt pannaanhan melkein. Se on varmaan rallis joku ajanut siihen tai johonkin tai jotakin muuta tapahtunut. Ei täällä kyllä ainakaan niin täällä on paskan mitään. Eikä näy tuo toisellakaan puolella kylläkään yhtään mitään. Jos ei sitten kun menee vähän tänne päin, niin jos ei siitä näkisi tuohon sillan taakse sillä. Pääseekö tässä muuten, pääsehän tästä yli. Vois Pemarihin ruuvata osa kiinni ja mennä sillä kotiin. Vittu, se on kai niin, on niin rutus se auto, jotta ei ole niinku mitään järkiä. Ja ei täällä mitään ollut. Älä. Täältä mä joskus sen löytänyt sen. Sen Santsuman. Mut ei sitä nyt löydy, kun sitä etsii. Jos siitäkin sais vähän rahaa, niin sehän olisi kova juttu.
No, taas saa mennä ruuvaamaan Pemarin riepua. Heillä on puskurit irti ja konepelti irti ja ties mitä irti. Siinä on taas kaikkia niin kuin irti. Mutta mä sain hyvän rahan. Mä sain 3200 markkaa siitä autosta. Se oli tosi hyvä juttu. Let's go! Kumi tulee! Oh, näin. Oh! Mä osallistun tällä ralliin. Okei. Okay. Josko nyt? Meidän epäonni BMW:n kanssa kääntyisi. Voiko se pitää paikkaansa? En mä usko. En mä jaksa uskoa. Kyllä se epäonni sieltä vielä tulee ihan varmasti. No niin, missäs täällä on sitten... Tautis. Täällä on ihan tasan oikeasti kipiä. Täällä on niinku vittu kaikki levällänsä tässä autossa. Siis ihan kaikki. Se on aivan paskana. Se takakulma, jumalauta, mitä tälle on tapahtunut? Tää oli vähän korjattavana, joo. Vittu, ihan niinku aivan raatona koko auto. Tämä oli vähän fleetarilla, joo, fleetari on vähän laittanut, niin. Vittu, tuukko hakee. Vittu tuulilasin laitoin. Autosta ei oo vittu enää mitään jäljellä. Vittu äänevaimeninkaan ei mene paikalleensa. Tukko hakee, joo, tuu niin. Vittu. Mene paikallees nyt pönttö. Nimenomaan, nyt saa sanoa, että pönttö. Ei Kari, ei tänään tehdä pönttö. Ei siihen nyt. Miksei se mene kiinni? Onko siellä enää sitä ite niinku putkeekaan? On siellä toi pakoputki vielä toistaiseksi. Paikallansa. Vittu sanon minä. Tää on niinku niin vitun pilalla tää auto kun vaan olla ja voi. Niin se kone, siis missä, ei täällä ole koko konepeltiä. Siis, ei täällä ole oikeesti koko konepeltiä. Ei, siis tää on ihan, se on ottanut ihan täysin niinku siipeensä nyt tästä hommasta. Oliko tässä missä vähinkään jo, autiotalon pihassa ainakin, mutta... Lähteekö tää käyntiinkään? Epäilen suuresti. Tää on varmaan ihan paskana. Tankkikin on tyhjä. Mä käyn juomassa. Autiotalon pihassa. Vedän tän tonne jokeen. Siis nyt täytyy sanoa, että nyt mä olen pettynyt Fleetarin korjauspalveluhun. Tuulilasi on paikallansa, mutta tuota niin... Siinäpä se sit onkin. Sellaista se on, kun tuollaiselle nyrkkipajan kyläsepille autoa vie, niin näin siinä sitten käy. Ai vittu. Kuinka tää voi olla näin hajalla tämä auto? Joo. Mitä?
Hieno. No ei, kun nythän tämä sammuu. Varmaan ampiaisekin hyökkää nyt tähän konkurssiin. Oho. Itse asiassa tähän tuli paremmat soundit, kun tuo putken jättää pois. Ei me tarvita putkea tässä autossa ollenkaan. Mä oon paljon räyheempi. En tiedä mitä nyt tapahtuu. Mutta... siis ei. Mut siis konepeltiä meillä ei ole tässä enää ollenkaan. Siis, ei, se konepelti on lentänyt vittu tän. Siis mitä helvettiä täällä on tapahtunut? Kuinka lujaa tuo Pemariin on joku jysähtänyt ja kuka siellä on yleensäkään jysähtänyt? Se on varmaan ollut täällä niinku sellaisena maalina tuota niinku ollut se ralliviikonloppuinen. Siis tää on niinku, tää on aivan niinku paskana. Koko auto. Toi konepelti on kiinni. Sillä ei ole nyt sitten, se on ihan jeppis. Mut sit nää puskurit on tota niin, nää ei oo oikein kiinni. Saisko susta kiinni? VBX403. Mikähän toi oli toi puskurin pultin koko? Sais kaasi. Haetaan tuota Fletukalta hylsysarja. Oh shit. Missä täällä on? Kaasi tossa. Ja ei mitään muuta kuin kiinni vaan. Lähse siitä. Onpa kiva lähteä oikeesti tällaisella vehkeellä niinku, tiettäkö niinku modottaa Jania, kun Janilla on sellainen uunituore selikä, eikö Karina tuolla ja itellä on se tällainen saatanan perunasäkki. Tästäkään puskurista tiedäs, kuinka päin tää kuuluu enää tulla, kun tää on ihan... tää on niin solomus tässä, jotta... No paino se touvinghuukkikin vielä tähän näin, niin... No niin. Vittu ja varastaa ihan varmastikin fleetarita tuo 8 milli hylsy. Mä tarvitsen sitä. Vielä kun sais tämän putken nyt kiinni, koska olisahan se nyt kiva. Oliko tää putki millä? Tämä oli jollain ihme avaimella. Oliks toi joku 7 vai mikä toi oli toi koko? Muistas, että se oli 7. Vaihdetaan se vielä. Mut joo, meikäläni kiittää kuittaa tässä kohtaa ja mä ajelen tästä kotia tämän Pemarin nyt ja tämän mä tiedän oikein millä mä tän kuljettais, että tää pysyy taatusti ehejänä. Tää pysyy hakea raktorilla. Vittu. Ei oo, tällä autolla ei oo ajettu niinku oikeasti satana. Mä en oo päässyt ajamaan tällä metriäkään, se on niinku tämän näköinen. Niinku aivan järkyttävää. Aivan järkyttävää. Mitähän se maksaa, jos tekee sille sen peltien oikaisun? Katotaanpas. Aurauskulman jäänyt turvakehikon asennus, turvakehikon poisto, ilokaasun täyttö. Ei vissiin, tuossa ei ole ollenkaan. Perävälityksiä vaihto.
Kori, korjaus, kori. Ovi vasen, ovi oikea, lokasuoja. Eikö tää onks tää niinku pilti ja ruoste vaurioiden korjaus, joo. Di. 14 458 ja jotakin. Joo. Taiteilijan oma näkemys. Ei vittu. Vanteiden kiillotus. Joo. Ihan periseestä. Mutta nyt meikäläni kiittää kuittaa. Kiitos, että olette mukana tsiigaamassa tämän päivän jakson. Ja... Oh. Ei siinä auta, kun tuota niin. Vaan kärvistellä. Mutta näkemisiin.